jättänyt kyllä kovat tehot. 3 viimeiseen otteluun 6 maalia. Koko liigan maalipörssin ykkönen tällä hetkellä Oula Palve, kun ottelun ensimmäinen rangaistus tulee. Se tulee TPS:lle. Ja sitten on vielä pienet käräjät siinä laidassa. Markku Flink ja Oula Palve nappaavat siinä vielä sitten pienet yhteen. Ja Ritamäki on pelaaja, joka tuossa hieman kamppailutilanteessa osumaa saa. Ja näinkö se on, että Oula Palven maalitili ei sitten enää tässä kamppailussa jatku. Maaliputki ei jatku, koska Palve lähtee isoista ovista ulos. Joten kyllähän saa melkoisen dramaattisen alun tämä kamppailu. Jukurit TPS, se on minuutti 29 sekuntia taulussa. Tässä tilanne. Taklaus tulee suoraan pimeästä kulmasta. Tuomari katsoo vierestä ja siitä tulee 5+20. Ja se on päähän kohdistunut taklaus kyllä. Ruukka tiivistää. Ensimmäinen minuutti rangaistusta on täynnä, mutta sitä on vielä reilusti jäljellä, kun laukaus tulee ja se menee myöskin maaliin. Ekestol Jusson virittää ruotsalaisen piiskansa viivasta. Ja sitten katseet maalin eteen, onko siellä vielä joku ohjaamassa. Ainakin maski Rajaniemen edessä on roima ja TPS siirtyy johtoon. Se on TPS:n tämän kauden 6. ylivoimamaali. Onko sitten Petteri Virtaselle tämän kauden ensimmäinen osuma? Tästä se tulee. Björkstrand, Ekeston Jonsson ja kyllä katse maalin edustalla. Hieno maskipelaaminen Petteri Virtaselta ja hieno ohjuri tilanteeseen. Palloseura siirtyy 1-0 johtoon. Se on Virtaselle tämän kauden ensimmäinen maali. Lukas Ekeston Jonsson ja Patrik Björkstrand saavat syöttöpisteet tuohon ylivoimamaaliin. Ja nyt sitten Kalliolan korkean mailan jälkimmäinen kakkonen on käynnissä. Ja TPS rummuttaa jälleen. Filppula, loistava paikka ja siitä helähtää Kaapo Kakko ja 2-0. Kyllä on taidetta tuo Filppulan syöttötyöskentely. Ja kyllä totta kai nuorukainen, josta puhutaan. Näyttää, että ei ole pelkkää puhetta nämä hommat. Kakko iskee ja kiekko verkossa 2-0. 29 sekuntia ehti tätä ylivoimaa kulua, joten se oli melkoisen kohtalokas 2+2 minuuttia Kalliolalta. Palloseura iskee siihen 2 maalia Salamana ja johtaa tätä kamppailua 2-0. Tässä vielä tilanne. Kakko tarjoaa kiekon kertaalleen sinne Filppulalle. Tästä näin. Filppula katsoo tuon väylä aivan auki ja siitä iskee Kakko tämän kauden 3. osuman 7. tehopisteen. Filppula myöskin nousee 7 tehopisteeseen syötön myötä 2+5. Heikkinen. Väyrysen kautta. Filppula. Filppula katselee, siitä hakee Heikkinen paikkaa itselleen B-pisteen ulkokaaresta ja siitä se Heikkisen laukaus lähtee niin, että nyt ei enää Rajaniemi pysty torjuntaan, joten TPS siirtyy 3-0 johtoon ylivoimalla ja maalintekijänä tällä kertaa puolustaja Ilkka Heikkinen. 12.44 pelattu ottelun 3. erää. Ja se saattoi kyllä olla tämän ottelun kannalta se viimeinen niitti. Janne Ritamäki istuu jäähypenkillä, kun Ilkka Heikkinen paukuttaa tämän kauden 2. maalinsa. Siitä lähtee Filppulan syöttö, illan 2. syöttöpiste ja B-pisteen ulkokaarelta. Ja hyvä on kyllä Jack Budisin maski. Kauden 2. maali, 5. tehopiste Ilkka Heikkinen, joka on totuttu näkemään aina siellä pakkien pistepörssin kärkikahinoissa. Mukana siellä pistepörssin kärki. Kahinoissa. Suhonen takatolpille, pakkikollega Piipposelle ja Ritamäki survoo. Ja siinä menee sitten norjalaismaalivahti Henrik Haukelandin unelma liigauran ensimmäisestä nollapelistä, kun Ritamäki pistää luukulta kiekkoa uuniin. Ja näin sitten taululla 1-3 kavennus ja 5-0-8 varsinaista peliaikaa jäljellä. Nyt pelaa Ritamäki tilanteen loppuun asti. Voimaa sinne maalille.
Ja tilanne tulee vielä tästä. Se lähtee hyvästä aloitusvoitosta Suhonen Piipposelle. Piipponen kääntää luukulle ja Ritamäki pistää siitä kiekon reppuun. 2 maalia eroa, 5 minuuttia aikaa. Kaikki on mahdollista. Virtanen pyytää kulmassa, pystyy tuolla vartalollaan kyllä suojaamaan vahvasti. Ja vielä tulee Lauri Pajuniemi ja summeri soi. 60 minuuttia riittää tänään. TPS hakee vierasvoiton. Loppunumero tänään Jukurit 1, TPS 3.